Nyt lähdetään kalastamaan taas ahventa. Eli mennään samalle paikoille tuonne torin edustalle, missä ollaan viimeksikin oltu. Ja nyt on tämmönen tyynikeli, ei paljon tuule. On tosi mukava kalastaa varmasti. No, sen edellisen videon jälkeen, kun mä kävin täällä, mä kävin yhden reissun, oli samanlainen keli, vähän harmaampi. Silloin mä en saanut yhden lahnan, yhden särjen ja yhden ahvenen. Mutta oli tosi huonolla syönnillä. Ja silloin ilmanpaine oli aivan semmonen, se oli oikein semmoisen kuopassa silloin. Eli ilmanpaine oli tosi huono ja kalankalenteri näytettää huonoa syöntiä. Mutta ei sitä kannata aina välittää. Mä lähden kyllä kalalle, vaikka ennusmerkit näyttäisi huonolle, niin kyllä mä silti monesti käyn kalassa siitä huolimatta. Mutta sitten se, että miksi tuossa on kaloja, niin sehän johtuu siitä, että siinä on semmoinen syvempi alue. Eli jos sä haluat löytää samanlaisia paikkoja, niin silloin sun kannattaa etsiä semmoisia paikkoja, missä vaahto jää kellumaan semmoiseen suvantopaikkaan johonkin virran alle tai suvantoon. Sieltä ne löytyy ne kalat. Siellä on petokalat ja sitten jos sulla on vene, niin totta kai sä näet luotaimesta kalaparvet ja jäät siihen kalalle, niin sieltä tulee haukea ja ahventa ja kuhaa voi tulla. Täältäkin voisi kuhaa saada nyt, mutta mä en jaksa tuonne kuhapaikoille mennä, koska on niin vähän siellä, että sitä ei yleensä tule yksi tai kaksi ruokakallaa parhaimmillaan päivässä, niin tulee erittäin motivaatio. Mutta käydään kokeilemaan tässä ahventa. Siellä ei muita kalastajiakaan, niin samaa mennä testaille. Kalastetaan tuota aluetta ensin. Katsotaan kauan, kun me sinne viihdytään. Jos siinä nyt on kaloja, jotka syö, niin silloin me pysytään siinä. Mutta mä ajattelin, että ehkä mahdollisesti voitaisiin käydä tuolta pääväylän puoleltakin kokeilemaan. Tää on semmonen spotti, että siinä on niin paljon kalaa, ettei sitä kannata lähteä periaatteessa päivän aikana mihinkään. Et jos se syö se kala siinä, niin se syö sitten jossakin vaiheessa. Eli jos et tästä saa, niin voi olla, että saa muualtakaan. Lähdetään kokeilemaan. Pieni virtaus tässä käy. Mä ajattelin, että mä haluan heittää muutama heitä tuonne rantaa kohti. Sieltä voi tulla haukia. Sammutetaan moottorit ja nyt annetaan veneen kellua ja aletaan kalasta. Sinne ehti lähteä jo ensimmäinen heitto. Kalastaa aika hiljaa tai rauhallisesti tässä nyt ensin. Saadaan vähän selville, että mikä se päivän fiilis on noilla kaloilla. Mulla on vähän ylisuuri jiki nyt. No ei se periaatteessa ole saman mittainen jiki, mitä nuo täkykalat, mitä tuolla kiertää. Heitän muutaman kertaan tällä ja vaihdan pienempää, jos ei mitään merkkejä tuu. Vaihdapa pienempää, ei tullut tärppäjä eteistölle. Kokeillaan tämmöisellä, ja tässä on nyt pienempi jikipää, se on 5-grammanen. Se ui hittaampaa tuolla ja siihen ne ottaa kiinni, jos ne haluaa rauhallisempaa uittoa. Eli annetaan jiki mennä ihan pohjaan, koska sieltä ne monesti tähän aikaan vuodesta kalat löytyy. Rauhallista kelausta ja se voi antaa olla vaikka muutaman sekunnin välillä siellä. Jos se on oikein syönillään, niin silloin se ottaa kiinni jo siinä kohtaa, kun jiki tulee vastaan tuolla. Tähän aikaan vuodesta harvemmin on semmosia, mutta sekin on mahdollista, että se alkaa syömään kunnolla. Tuota näkyy, että kyllä siinä kaloja on. Tuossa on tuo punainen väylämerkki ja tässä me ollaan risteyksessä. Tässä on semmonen monttu ja siinä on kaloja. Se on sitten aina, että saako niitä nappaamaan, niin sitä ei tiedä. Joo, ei kai siellä aletaan kikkaile ja värkkeile. Kato, nyt siellä on livessä, joku tulee kohti. Hauki otti kiinni. Onko tää hauki? Tuleeko sieltä hauki? Kato. Mitä ihmettä? Salakkaparvesta hauki. Se otti tämmösen tasurin. Mä en ymmärrä, miten tuo mahakoukku tuolta meni suoraksi, mutta niin siinä vaan kävi. Tätä ei ehkä laita uudestaan nyt. Mä laitan jonkun toisen, missä olisi ehkä kestävämpi tuo mahakoukku. En tiedä, miten se pystyy mukaan nykäiseen suoraksi tuolla. Siellä meni hauki pohjassa ja mulla oli just jäänyt se tasuri tuonne roikkuun, kun mä heti jikillä toiseen suuntaan. Sieltä tuli hauki. Saatiin ruokakala. Katsotaan, minkälainen sieltä tuli. Se on tämmönen, oho, no niin, se meni siima poikki. Se on koko ajan tuolla haueen suussa ollut tuo tasuri ja mulla ei tässä muuta kuin monofilisiima. Joku 0,20 ehkä suurin piirtein. Semmonen ruokakala.
Siitä saa nätit villeet. Syvään tänään tai huomenna, en tiedä. Ensimmäinen kala ja hyvään kokoinen on iso hauki. En mä tiedä, olisiko se joku 60 senttiä. Tää riittää mulle nyt tähän kohtaan. Ja jos toisen saisi, niin tyytyväinen olisi. Täytyy olla tyytyväinen siihen, mitä saa. Eilen sain isompia haukia, en ollut tyytyväinen, kun olin semmoisella paikalla, että sieltä pitäisi tulla isompaa, mutta ei tullut. Ja nyt sitten tuli tämmönen, niin tää on minusta... Tää on hyvä, hyvä kala. Tässä vielä verestä ja heitän tonne haavin kelluun. Verestys on helpoin tehdä näin, että ottaa tämmösen kiduskaaren. Siellä alkaa heti valuttaa, kato tuolta verta. Tää on toisesta puolta vielä toinen. Jatketaan kalastusta. Ei oo jikillä tullut mitään. Mennään takaisin tuohon. Tuulit näköjään painaa meidät pois tuosta paikoilta. Mennään takaisin tuohon ja kokkeillaan tulisiko sitä lisää kallua. Ei oo ihan mahdottoman hyvällä syönillä ahven ainakaan tuossa. Kokkeillaan vähän vielä, mutta sitten me kyllä lähdetään tuonne muualle, jos tosta ei tuu mitään. Laitetaan uusi tasuri. Mä laitan nyt tähän toiseen vappaan, missä on paksumpi tää siima. Jos sieltä ottaa toinenkin hauki, niin ei menisi niin helposti siima poikki. Tässä nyt on venne alla, siellä on salakkaparvi tai joku kalaparvi ja sen alla on tuolla alapuolella kaloja. Eli siellä on varmaan ahaventa tuolla ja no se nyt on taas se toloppa sitten tuossa. Että tästä kun heittää jikiä, niin ne jikit menee kyllä sinne missä kalat on. Mutta kokeillaan ottaisiko ne kiinni. Mä mietin, kun tuossa äsken ei paistanut aurinkoa, siellä alkoi paistaa. Sehän voi tehdä sen, että kala alkaa sitten syömään. Siinä on selkeä väli tuossa kalaparven ja isojen petokalojen välillä. Pitäis vaan saada tuolta tärppäämään. Laitapa tuonne vettä ja nostaa hauki ämpäri. Se saa odotella siellä. Saahan tuo haavi vappaaksi, jos sieltä tulee joku isompi kala. Mä kokkeilen välillä pilikkiä ja välillä heitä jikiä. Ja näyttää, että tuo jiki ei niitä kiinnosta yhtään. Sehän voisi pilikkistä toimia. En tiedä. Tämmöstä se on kalastus. Toivotaan, että kala nappaisi kiinni. Pyytämättä ei ainakaan tule. Se on testattu. Tämäkin paikka on semmonen, että mun eläissäni käynyt tässä syksyllä kalassa 3 kertaa. Tänä syksynä kaikki 3 reissua. Mä en ole ikinä kalastanut syksyllä tässä, niin enhän mä oikein tiedä edes, että minkälainen syönti tässä on ja millä tästä kannattaa syksyllä kokkeilla. Ja onko ne ahavenet enempi jollakin reunalla tätä monttua? Mä nyt oon tässä kalastellut vähän kaikilla eri tavoilla. Mä oon onkinut ja pilikkinut ja heittänyt jikiä ja kaikkia. Millään ei tähän mitään tulla. En tiedä, pitää laittaa vielä isompaa jikiä ja pienemmällä jikikoukulla. Kokkeilla, että tulisiko sieltä kallaa. Mä tässä nyt ihan vähän kalasta vielä. Jos tästä ei nyt ei ala tulemaan, niin lähdetään tuonne pääväylän varten ja katsoa mitä siellä. Tätä ei nyt oikein kallaa tuu. Aika hiljasta on. Mä vähän aikaa kalastajalle lähetään tuonne. Ei tässä järkiä enää kuin ennen ota. Sieltä otti joku kala. Mikä sieltä tulee? Mä oon tässä virrareunassa onkinut ja... Jotakin kallaa siellä on, että olisiko se lahana sitten? Olisiko se lahana sitten? Eikä hauki! Sieltä tuli hauki! Mä tuolta ajelin tähän virrareunaan. Siinä on tuossa virrareunassa, no siinä on salakkaa ja kenties mitä kallaa. Ja mä ajattelin, että siinä olisi jotenkin lahanaa tai jopa siikoja ollut. Mä tuolla
morrilla kokkeli, ei ottanut, ja sitten jikiä puoti sinne, niin sieltähän otti ihan auki. Joo, mutta ei se mitään. Otetaan ruuaksi tuo kala. Kyllähän mulle hauvetkin leipaa. Tämmönen, toinen ruokakala. Heitä se tuonne haaviin ja annetaan sen vereskyttyä. Kalojen määrään nähden, mitä tässä on nyt, niin tosi huonosti tulee kallaa. No kaksi haukia, mitä on tullut. Tuossakin mä pilikin ja ongin ja perholla kokkeilin ja erilaisia jikejä ja kaikkea. Mä mietin sitä, pitäisikö ne kuvata kaikki. Tai ei kukaan kato semmoista, jossain pari tuntia pyydetty hyviä testailet kaikkia. Mutta että kaikkia on yritetty, ei vaan ota. Se tuli särki. Katsotaanpa, tulisiko toinen. Kyllä on vähässä kalat ollut tänne. Tuossa yksi porukka pyörähti ja kysyi, että onko tullut kallaan. Vasta kaksi haukia. Ne oli saanut hauen ja ahavenen. Eli se on niinku tämän päivän meininki, että kallaa ei tuu pyytämälläkään. Kyllä mä luulen, että me lähdetään ajelemaan tästä tuonne Luiskalle ja kotiapäin. Lähdetään videoimaan nuo hauet. Tuolla päivällä varressa on se pommimonttu tai semmonen, mikä se onkaan nimeltä. Siellä on vettä joku 14 metriä ja nyt siellä käy sen verran kovaa virta, että siinä ei voinut kalastaa. Ja mä oon siellä käynyt monesti, mutta mä en muista, olisiko mä ikinä saanut mitään sieltä. Se on ehkä vähän semmonen vaikeakin paikka, kun siinä käy liian kova virta. Mut sitten se tuli se hauki tosta sen pommimontuu alta virran reunasta tältä kaupungin puolelta. Ja lähdetäänpä ajelemaan pois täältä. Ei tässä nyt ole järkeä enää päivystää täällä, jos tuo ei ala syömään. Lähdetään keksiä jotakin muuta. Tuohon pääsee kalastamaan noita kaloja ehkä helpoiten. Tuossa Pikisaaren puolella on tuon rantakivet. Jos heittää noilta kiviltä tuota punaista pojua kohti, niin siitä yltää heittää tuohon alueelle, missä on noita ahaveniä. Mutta siitä on matkaa kyllä ehkä sen verran, ettei sitä välttämättä yllä heittää. Harmi homma. Olisi se hyvä, kun olisi... No, onhan se Toppilan salami on kalapaikkaa kyllä. Siinähän sitä riittää, että periaatteessa sieltä voi kalastaa sitten enemmän rannalta. Mut mun pitää nostaa uistimet ylös ja irrottaa ne siiman päästä. Käsittääkseni, jos uisti on paikalla ja menee kieltoalueelle ja tarkastaja tulee, niin ainakin jossain päin niin sitä voi antaa sakkoa. Koska se on sen potentiaali ja mahdollisuus, että mä heittäisin sen tuonne vetteen. Me ollaan itse asiassa nyt kieltoalueella. Äkkiä irrotetaan jikit koukusta, ettei kukaan tuu sanomaan, että me rikotaan lakia täällä. Laitanpa tonne Luiskalle. Tässä on päivän saalis, mitä tuli. Hauki. Ja toinen hauki. Aika lailla samaa mittaisia näköjään kummatkin. Tässä oli just eturengaiden kohdalla pelkkiä lehtiä ja semmonen suikalle tuossa. Mä potkin niitä vähän sivuun. Eihän se etuvetoauto railerin perässä, niin eihän se nouse tästä, jos on lehtiä täynnä tuo luiska. Pitäisi olla kahjaisella ajamaan muutenkin. Ajellaan nyt tällä vielä. En tiedä mikä tässä on kulutus. Mä hiasesta nyt katsoin. Mitta oli kaupunkiajossa 9,3 litraa lopullinen dieselikulutus, niin eikä se ole pahaakaan. En minä tiedä, voihan se olla vähemmänkin kulutusta, mutta periaatteessa mulla on tullut aika vähän ajettua kuitenkin. Ja sitten ne menee tietenkin kirjanpittoon ja vähennyksiin menneen, niin vähän niinku turha murehtia sitä asiaa sitten. Parempihan se olisi veneen nostoon hiase kuin dieselikoneen ja vähän voimakkaampi kuin tämmönen bensa, niin ei kärvyä tuo kytki kovin pahasti. Tämä raatiluiska on periaatteessa aika jyrkkä vielä kaiken lisäksi, niin siinä on tää ylämäkeä. Mutta on ehkä siitä hyvä, että sitä voi isommankin veneen laskea, kun sitten taas tuolla se luiska, mikä on siellä Tukkisaaren yläpuolella, niin se on taas aika loiva. Sieltä on huono laskea isompaa venettä. Mut nyt lähdetään kotiin.